Huna ja vauhdin takaa onni pyörää. Petrus Palmo, hieno nähdä pitkä. pitkän tauon jälkeen itse asiassa silloin, kun sä viimeksi oli täällä, niin mä en ollut. Mutta siitä on, että hiukan aura jos virran, kun viimeksi Una ja, nauhoitettiin. ja totta kai helppo valinta ensimmäiseksi vieraaksi tälle tulevalle kaudelle. Joo, kiitos, että pääsin hunajakäästiin. Oletko kuunnellut entisiä En, tossa. en ole hirveästi, on kuullut, että täällä on pyörinyt tämmöinen, mutta tota, en ole hirveästi käynyt kuuntelemassa se enempää. No niitä on muutama, muutama tullut en ja ne kannattaa kuitenkin käydä kuuntelemaan jopa sunkin. Joo. Mutta sitten taas toi, niin mennään nyt tähän tulevaan kauteen ja aika helppo lähtö siihen, että niin nimenomaan tähän, tähän hetkeen viikko runkasarjaa takana ja tuleva viikko edessä. Lähdetään purkaan siitä, että sulla on aika kohtuu hyvä alku. No joo, että ihan hyvä startti, että saanut onnistumisia itse, mutta ja nyt otettiin kolme voittoa ekalla viikolla tossa, että et tota, ei voisi parempaa starttia saada niin tuohon runkosarjan alkuun ja varsinkin tälle joukkueelle, että, että vaihtuvuutta on ollut paljon ja, uusi, uusi coach ja näin, niin tota, tärkeää koko meidän ryhmälle ja organisaatiolle saa hyvä startti. Se, että pisteet tuli niin yksi vajaa täydet, mutta mitä mä aistin siinä, että ei oltu kuitenkaan ihan tyytyväisiä siihen, että millaista peliesitys oli, vai onko ihan väärässä tässä kohtaa? No joo, että siis kyllä siinä oli niin kuin paljon hyviäkin asioita, mutta sitten kyllä me pyritään hyvin rehellisesti katsoa tuota tuloksen taakse tuota meidän toimintaa ja, ja, ja mitä sillä pelin sisällä tapahtuu ja mitä me pystytään parantamaan, että tämä on kuitenkin koko kauden mittainen prosessi ja sitä peliä pitää pystyä kehittämään ja, ja niin kuin tarkastella sitä omaa toimintaa päivästä toiseen niin kuin rehellisesti, että silloin voi kehittyä, että se on meidän tavoite ja niin, kuin tuossa, niin meillä oli tuossa nyt nyt pelissä paljon sellaisia asioita, missä voi tuolla parempia, mutta tota, tulosurheilu, 3-2 voitto, niin, niin, pitää olla silti tyytyväinen siihen. Ja sanoin itse asiassa tuossa off-kamerassa, että ei mennä ihan liikaa tähän, niin kuin, tähän näihin pelillisiin asioihin. Nimenomaan Tommi miettinyt paljon sitä painottanut, että sitten ne pelilliset detailit tulee sieltä sen yhteishengen ja sen kautta, että kun saadaan ajettua tämä uusi joukkue sisään. Mutta viimeksi 17-18 kaudella sä oot ollut, niin mitä on niin sanotusti asiat muuttunut? Vai onko muuttunut no, yhtään mihinkään? No siis tietenkin paljon Siis paljon uusia kasvoja tietenkin, mutta paljon myös tuttuja kasvoja. Ja tota, mut silti aika semmonen, itsellä ollut pehmeä lasku niin sanotusti, että kuitenkin tuttu organisaatio ja tutut paikat täällä ja mikä on muuttunut, niin tietysti harjoituskeskus on tullut tuohon viereen, että se on hyvä, hyvä lisä tohon, että siellä pääsee hyvin fysiikkaa treenaamaan sitten. Ja, ja tota, mut muuten aika lailla, kaupunki on samassa paikassa ja vettä menneen Aurajoossa. Se, ne maistuu, siinä. se maistuu edelleen. Ne, kyllä. Miten se meni prosessi siitä, että ekaa kertaa päädyt tänne silloin 17-18 kaudella? No joo, tosissaan pelasin silloin ohl ja, ja tota, lähti kolmas kausi sitten siinä liikkeelle. Ja, ja tota, olin sitten nuorisomaajoukkue tietysti ollut läpi, läpi sen koko junioripolun siitä, ja tota, meillä oli tämä Kaskisen Kalle silloin päävalmentajana. Ja, ja tota, sitten oikeastaan jo heti sen viimeisen kauden, Pohjois-Amerikan viimeisen kauden ö, ihan alkuvaiheessa. Ja tota, Tepsistä soitettiin jo silloin ja oli kiinnostusta että ensi kaudelle Ja, ja tota, silloin tiesi, että tai Kalle soitti mulle silloin ja sanoi, että mä oon menossa sinne päävalmentajaksi mä tunsin että hänet, että se oli ollut meillä nuorisomaajoukkuessa Ja, ja tota, muutenkin kertoi vähän sitä organisaatiosta ja mitä muutoksia siellä on tulossa ja mihin pyritään ja näin. Ja, ja tota, niin silloin löi jo itse asiassa lukkoon sen, että tosi, tein tosi aikaisin sen valinnan, että tota, menen sinne tai siis tuun tänne, tänne pelaamaan. Ja tota. Oliko Väyrysen Teemulla mitä osaa? Osa ja arpaa, koska hän oli täällä ollut jo yhden kauden. No ei tee mulla sinänsä mitään arpa, että, ei, ei niin kuin, että, se oli, tuli enemmän kyllä ihan seura, seuran puolelta, mutta tiesin tietenkin, että Teemu oli täällä, oliko se sitten, oliko vuoden ollut vai kaksi ja, junnussa, oli A-junnussa ja sitten samana vuonna sitten Teemukin nousi silloin liikaryhmän mukaan. Ja, ja tota, mutta sille se oikeastaan meni sitten se tavallaan se prosessi, että tulin tänne. Että, että, tota, ja hyvä näin, ei mitään. Se, oli, se, on yksi valinta taas ja aina kun teet noita valintoja, niin sä funtsit ja mietit paljon asioita ja sitä on vaikea sanoa, että tai turha jos sitä jälkikäteen, että no voi vitsi kun mennyt tonne, että siellä olisi varmaan mennyt paremmin, että sitä ei koskaan tiedä tässä ammatissa, mutta, mutta tota, joo kaikki meni hyvin ja se kaus oli kuitenkin positiivinen ja jäänyt hyvät muistot, että ei mitään. Ja aika tehokaskin sillä, Ja pääsit pelaamaan aika Hyvä, hyvä, hyvien kavereitten kanssa. Joo, meillähän oli tosi hyvä joukkue silloin, jos miettii niin katsoa, kun aika on mennyt, niin tota, sillä olisi voitu ihan, no mitalissa oltiin kyllä kiinni muistaakseni ekalla kaudella ihan taitti bronssi ottaa, siinä katsottiin videoitakin pitkää sitten jatkoajalla, tehtiin maali, mutta sitä ei hyväksytty ja sitten Hifki teki se maali, mutta tota, joo, hyvä porukka ja paljon hyviä jätkiä, ja sitten oli kokenutta osastoa myös paljon silloin, että just Kallion Tomi ja Henrik Tallinder, Erik Perrin ja Ilkka Heikkinen, Ilari Filppula, että oli siellä niin kuin kokemusta paljon, että oli hieno päästä tavallaan itse näkemään, kun nousi siihen ammattilaisryhmään, niin et, tota, pelureita. Niin se varmaan voinut olla toinen ensimmäinen kausi liikassa jossain niin kuin vähän No miten se nyt sanoisi huonommassakin ympäristössä? No varmasti, että kyllä mun mielestä niinku, ö, öö, kyllä siis nuo nimet, mitä jo mainihin siinä, niin siellä on aika mittavat urat kaikilla takana ja, ja miettii, että miten pitkään nekin pelas, niin kyllä ne silloin jotain asioita on tehnyt tosi hyvin, että pystyt niin pitkään pelaamaan, niin sieltä sai näki päivästä toiseen sitä heidän tekemistään. Niin pyrki poimia sieltä silloin asioita nuorena. Mutta ei varmaan ollut mikään helppo paikka kuitenkaan ekaa kertaa tulla siihen koppeen, kun tiesi sen, että siellä on aika hyvin niin kuin pelejä alla korvella. No joo, siis ei, niin kuin, ei, ei mulla ikinä, mä oon tullut tosi hyvin kaikkien kanssa aina toimeen ja pääsen heti yleensä mukaan niin kuin joukkueeseen. Mutta totta kai se, että oot nuori äijä ja sitten siellä on lähemmäs 15-20 vuotta vanhempia pelaajia, ketkä on niin totta kai se on jännä tilanne nuorelle pelaajalle. Ja näin, mutta tota, tosi nopeasti saatiin kyllä se joukkue hitsattua sinä yhteen, että, että, oli, oli hauska vuosi ja tota, pelitkin meni ihan hyvin. Avaa vähän sitä, tiedätkö, kun sä kävelet ekaa kertaa liikakoppiin, ei, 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 ole mitään hajoitella siitä, että mitä siinä tapahtuu, tiedätkö, että kättelee kaikki vai näytetäänkö sulle saman tien paikka tuosta, että me tuonne et niin ajunnaretten koppiin pukemaan kamat ja sitten kentälle näyttää. Että. No ei Puhutaan siinä, sen jälkeen. ei siinä varmaan enpä muista sitä, mutta tota, kyllä meikäläinen ihan rintarottingilla silloin käveli. Kyllä mulla aina itse on aina itseluottamusta ollut ja siinä tietysti kaikki pelaajat käteellään. Ja, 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 ei mitään. Haluan tulla heti esittäytyä tietenkin ja, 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 niitä tilanteita mulla on ollut paljon niissä vuosien varrella ja ulkomaillakin, mutta tota, joka paikassa on kyllä mennyt hyvin ja päässyt aina sisään nopeasti. Et se varmaan myös johtuu joku persona, niin se ei ehkä ihan... Niin helposti pääsee juttuun ja ei uskalla ja jännittää vähän, mutta itsellä ei ole sitä ongelmaa ikinä silleen ollut, että tota, siinä mielessä on pystynyt sopeutua aina helposti. Että. Mutta se oli kunnia-asia kävellä tämmöisen organisaation koppiin niin nuorena. Tuommoinen ryhmä oli kasassa silloin. Että. Voisi ajatella, että siinä on semmoinen joku niin kunnian... Niin, kun ansaitseminen, tietkö, että en mä usko, että sä saman tien ihan siellä aletaan heittelemään, kiviä, no siellä on kuitenkin monet ollut jo ennestään, niin kun heillä on omat jutut, sit sä tuut periaatteessa uutena siihen, ja sit katsotaan vähän, kuin niin tehdään arvioja, no Joo, ja miehi. siis kyllähän se, niin kun, kun sä nuorena tuut ja ruvetaan pelaamaan ammattilaisten kanssa ja niin kuin miehissä, niin kyllähän se on, niin kuin, sun pitää todistaa joka päivä, että sä kuulut sinne koppiin. Ja, ja tota, se ei ole helppo ikinä niin kuin murtautua liigaryhmään, että pelasit missä tahansa sm liiga että sä murtaudut ja otat kokoonpanosta paikan nuorena jätkänä, niin, niin, se vaatii joka päivä niin kuin paljon töitä ja, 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 semmoista välillä joutuu sietämään asioita paljon ja, ja, ja tota, välillä on valmentaja korvan takana ja kaikkea tämmöistä, mutta se kuuluu tähän ammattiin, mutta, mutta kaikki, kaikki, kunnia niille, ketkä on, on sietänyt sitä ja on, on pelaa tässä sarjassa. Että, tota, ei ole helppo, helppo, homma. Onko muuttuuko se mitenkään missään kohtaa, että on sit kyse eri liikasta, eri maasta? Totta kai kulttuurit on erilaisia, mutta se taas loppupeleissä jääkiekko on aika samanlaista ihan missä tahansa muualla. Joo, siis ei... Se riippuu vähän aina niistä ihmisistä. Jokainen joukkue on vähän erilainen ja kulttuurit on erilaisia ja se riippuu aina siitä minkälaisia persoonia siellä on ja kyllä itse on päässyt kyllä olemaan, ainakin täällä Suomessa niin aina tosi tavallaan hy hyvää henki on ollut aina joukkuessa, missä joukkuessa on pelannutkin Suomessa ja ja tota Saksassakin ja mutta se on väh vähän erilaiset ne kulttuurit tosissaan että tota et, et, mutta ei nyt sinänsä mikään sen enempää muutu. Että samanlaisia ihmisiä kaikki ollaan täällä maailmassa. Just kaikki syö sitä samaa ruisleipää. Juuri näin. Tai osa, oli se osa osa sitten siinä kohtaa. Mutta mitä persoonista puheen ollen, niin ketä on semmoisia, ketä nostaisit nyt esiin niin lämmöllä muistaan, tai ei tarvi olla edes niin lämmölläkään muistaan, mutta muistaan kuitenkin. No joo, onhan niitä paljonkin tossa, mutta tämä Esimerkiksi siellä OHL, niin tuota, kolme vuotta kun pelasin, niin pääsin ihan, ihan, hyviä jätkien kanssa pelaat. Tietä pelaa tällä hetkellä NHL-säkin. Niksusukin. No, vielä yhteydessä? No siis silloin tällä joku viesti laitettu, että Snapchatit on sun muut. Että, et, tota, pari vuotta pelaattiin silloin kimpassa siellä. Ja, ja Onko tuota, ollut mitä teitä pleikkaa pelattu yhdessä? No siis varmaan joskus, mutta nykyään mä en enää pelaa niitä. Että ne on laitettu romukauppaan ne videopelit. Että, tota, mutta tosissaan niin Joo, pelaattiin pari vuotta kimpassa ja oli kyllä todella hyvä pelaaja ensinnäkin, semmoinen sneaky, sanottiin sneaky nikiksi, eli aika ovella pelaaja, eli todella fiksu ja pääsi ylivoimaa pelaamaan hänen kanssaan, että sillä oli aika tehokas se ylivoima sinä vuonna. Tota, mutta siellä oli kans tosi hyvä, tosi hyvä tota, henki siinä meillä. Et meillä ei ollut ehkä se kovin nippu. Silloin me pelattiin konferenssifinaaleihin asti mun viimeinen kausi. Ja sieltä kun niin kun nostaa konferenssifinaalista, ketä pelaa siellä, niin siellä oli Alex de ja Dylan Strom ja Anthony ja Taylor Radissi ja Erik Sernakki ja tämmöisiä, ketkä on voittanut Stanley Cupinkin nyt. Että, et, et, kyllä siellä oli niinku kovia pelaajia siihen aikaan. ja sitten eka vuosi esimerkiksi oli tuosta, sorry, kun vähän menee nyt Hei, no tuota, mennä vaan. asiat ra, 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 raiteilta, mutta siis tosissaan niin ö, eka kausi siellä niin se tuntui, että se oli niinku ehkä kovin semmoinen tai tosi kova taso että sillä oli Conor McDavid samassa liigassa, Max Domit, Mitch Marnerit, Katsakit. Voraakit. siis ihan huippu, siis jotka on NHL, se oli niinku nuorelle pojalle, kun meni sinne, niin siellä oli kyllä tait taitoa jäällä silloin, mutta siellä kyllä kehittyi, Et siellä totani, oli kyllä mielenkiintoista pelata. Oliko se silleen, että jo ennen peliä tiedettiin, tiedätkö, että, siellä, että nyt nämä tulee vastaan, niin tiedätkö, että että jotkut isot äijät, että vetää saman tien tyyliin tai että oli merkattu, tiedettiin se jo. Joo oli ja olihan tämän numero 97 kohdalla silleen, että kyllä me tiedettiin, että mitä sillä tulee. Että Mutta ei varmaan voinut oikein mitään tehdä. No ei siinä voinut, että tietysti sinä muistan vielä sillä kaavalla, niin voitettiin ne. Olisiko meillä kuusi kertaa ollut niitä vastaan, olisiko kolme neljä voitettu, että aika taasti taas pelattiin, että ei, ei se niin kuin, vaikka se teki 3-4 pistettä, niin me sitten lyötiin viisi, viisi maalia. Että, <gülä> niin kuin, että kyllähän se, jos se vauhtiin sai siellä kiekon, niin kyllähän se maalin teki ihan samalla tavalla kuin nyt nhl että samalla tyylillä. Mutta tota, totta kai yritettiin ottaa pois, että se on niin poikkeuksellinen pelaaja, että, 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 että kyllähän sille jos tilaa ja aikaa antaa, niin kyllä se, kyllä, <gülä> kyllä, se, kyllä se, kyllä se niin kuin te, teki silloin, että mitä halusi. Mutta sullekin kuitenkin ihan hyvin kulki paras kausi siellä 98 pistettä. No joo, muista. se oli just tämä viimeinen kausi, että meillä oli tosi tehokas ylivoima silloin. Että... Ja Susuki kaksi pistettä vähemmän. Mm, ja Susu, se oli itse mä muistan vielä viimeinen peli taas olla, oltiin tasoissa. Tai olisiko yksi peli ollut mulla enemmän, että kumpi vie sen kauan. Mutta yhdessähän me pelattiin silloin ja meillä oli niin hyvä ylivoima siinä ja meillä oli muutenkin hyviä pelaajia siinä. siinä tota, niin niin, niin pelasin viivassa silloin, eli kantamiehen sen kauden. Ja, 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 siitä on semmoinen tarina just, että meille tuli uusi coachi sitten, ja kuin Ryan McGill, ja se tuli sitten multa kysyä, että missä sä haluat ylivoimaa pelata. Niin heitin vähän läpäällä, että mä haluan pelata viivassa kannassa, ja Selvä homma. Ja vähällä päällä, sit, mitä niin, tarkoittaa vähällä no siis, päällä. no siis silleen, että ehkä ei se nyt laita, kun me ei, o me Niin, mutta heitinkö sen siis silleen, että sä oikeasti halusit pelata siellä vai silleen? Että siis hei... oli mulla joku siis semmoinen, että mä voin pelata sitä, niin kuin tiesin, että olisipa kiva olla tuossa kannassa, että siinä saapi kiekko liikutella sivulle ja käydä hakemassa, olla paljon kiekossa. Mutta heitin vähän niin kuin silleen päällä, että ei se varmaan. Että... No sit se tuli, tuota, kun alkoi training campit siinä ja ruvettiin yvetä harjoittelee, ennen sitä, niin se tuli, että tuus tänne näin petu, niin katsotaan miten se sille takaperiin. Ja, <sit> Sitten me otettiin semmoisia kiertoja että tuli aina, otti muutamia hyökkäjä ja, ja haastakaa sitä yksi ykköstä. Yks ykkösiä tavallaan, että pystykö mä puolustamaan. Jos tulee ali, ydinvoimalla tilannetta että joutuu lähteä niin, elä no, sitä mieti. Mm. Laiton mut sinne viivaa, tietkö, ja eihän me nyt puolusteta. Oh, on, mutta silti se, että jos siellä on, että no säh, jos... säh, et sä voi laittaa mm. sinne semmoista pakkia, joka ei pysty takaperin luistelemaan. Nehän löpi niinku Dudas viime pelissä kaksi läpi ja jo jalalla kato sieltä, mutta, mutta joka tapauksessa se katto sen, joo, sehän onnistuu multa. Mä tykkään, mä varmaan kovempaa takaperin kuin etuperin, kun jotenkin mä osaan liukua. Mutta joka tapauksessa se laittoi mut siihen kantaa ja sehän toimii helkkari hyvin. Että tota. Sitten me vedettiin silleen ja Susuki oli sillä oikealla puolella ja sitten meillä oli yksi, yksi Santino Centore, missähän se pelaa nykyään. Ei ole jossain Euroopassa, mutta tota oli vasemmalla ja sitten oli maaliessa Jonah Gadjewik. Saniosessa pelasi viime vuonna, niin Kaveri on kyllä aika, aika soturin lailla maalieissä. että se, sekin oli iso osa siinä, että tuli maali, että se kyllä screenas veskareita hyvin, että tota o, oliko se kyllä. hyvä ohjaama? Juu ja ja reenattiin paljon just No, niin kuin. no mä oon nähnyt, että sä nyt oot ainakin viime aikoina reenannut tosi paljon tätä tota ohjaamista, että maali edes. No, no mä pyrin sitten, että meillä on noita reenejäkin, että pääsis sinne maaliette ja sais osumia kiekkoon ja, ja tolle, että kyllähän ne sieltä maalieistä tehdään suurim, suurimmat osat maaleista ja ja, ja, tai siltä niin lähialueelta. Että kyllähän se, niin kuin, se on faktavaa, että kannattaa pikkusen aina yrittä, niin harjoitella sitä, että harvemmin, harvemmin niitä sieltä ringeten kaaren takaa mutta suoraan yläkulmaa. Kyllä veskarit on sen verran hyviä, tai niin, no, pitää mitä, no, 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 mitä viime viikolla tapahtui? Mm, no niin, joo, niin, mutta, no. mutta, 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 mutta. se pääsin kävelemään lähelle ja näin, mutta, mutta, siis tarkoitan sitä, että tai sit tarvitaan maskia. Niin se on niin Mutta se, että Toma ei ole kysynyt nyt sulta, että missä haluat pelaa ylivoimaa. Vai onko? No, Vai ei et siinä kohtaa, että laita mut viivaa? En ole vielä, enkä, enkä tota, anneta valmentajien päättää, että missä, missä, pelaa jätket. Ja tota, sitten, sitten katsotaan, niin, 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 miten se toimii. Ja yritetään sitä kehittää sitten yhdessä siinä. Täällä on aika hyvä kombinaatio nyt Ruben ja Makken kanssa. Että, aika hyvin olette hionnut sitä tällä hetkellä. <tuh> No joo, että on siinä variaatioita ja tota, ei, vielä, vielä, on teho, tehokkuudessa parantamisen varaa ja semmoisessa syöt, syöttämisessä ja semmoisessa, että pidetään ne kiekot elossa vielä, vielä paremmin, mutta tota, siinä on hyvät aiheet ja, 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 pyritään, pyritään vain kehittää kärsivällisesti sitä. Se siis, saatit mailan mukaan, niin näytä vähän tänne, koska toi, niin mä mietin eka ajatus siihen kohtaa, että sä oot siinä vi ylivoimalla viivassa, mm. niin, Oletko lämmässä koskaan siellä? Kyllä. Kos, siis mutta koska viimeksi on Petrus Palmulta nähty lämäri pelissä, ei reeneissä. No enkä se näytä tuolla Jyväskylässä ammuin jatkoajalla kaksi metriä ohi ennen sitä maalia. Niin ammuin, pääsin siihen kävelemään, mutta tota, mun pitäisi käyttää sitä lyöntilaukaustakin enemmän. Vähän kauempakin pysyis yllättää, yllättää, että tota. Tämä on hiukan painavampi, pitää niinku, alhaalta. Joo, ja se varmaan riippuu tosta, se riippuu varmaan tuosta mun tupeestakin, että eihän mulla tuossa tuppi käytännössä ollenkaan, että toi on niinku tosi pieni, että se on vaan tuolla kämmenen sisällä, saan pidettyä sitä ja sille, että se pitää sen, että monihan tekee paljon isomman tupin ja sehän tuo painoa tuonne tonne, niin sitten se taas, taas, tuo paino sitten tonne, tai vie painoa pois tuolta no, just... lavasta vähän niin kun, että se tasapainottaa. Mutta tässä on tämä tota... low, low kick point. Mutta ne 70 flexinä, ei tää, mutta eihän tämä silti ole kuin niinku periaatteessa lämyymailla. Ne, siis ei, tuo, tämä, on, tämä on, on itse asiassa, tässä on semmoinen homma tässä mailassa, että se, tämä on itse asiassa Supremen maila, että tämä on, tässä ei ole logic pointti, siinä lukee vaan Nexus. Niin, tässä on nyt. Niin, siinä on vaan eri nuo. Eri kuosit. Klassikko. Mutta, tuota, ja sitten mulla on tossa niin kuin. On, mut Mutta onhan juh. tässä pelintekijä erkatkin, ei ole lämy, erkat. No tekijä mä niin kuin näkisin, että mä enemmän No niinhän sä oot. siis sä oot. enemmän, enemmän niin kuin monessa kentässä, mutta siis kuitenkin niinku, kyllä mä maalejakin pystyn sitten tekemään, että, että jos pääsee paikalle. Mutta mä tykkään olla itse riistää kiekkoja ja niin kuin karvata ja luo paikkoja. Sitten, että että, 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 riippuu aina vähän kentästä, missä on ollut. Että, että on on mutta tuossahan siis tota, on toi, toi jännä toi kantakin tossa mailassa. Että sehän niinku, se on kahdeksan kulmanen toi, se huomaatko sen, tai se, sen nexus kohta siinä. Joo, tää, tää ja se on sille jäykistetty, että se on vähän... Sitä mä, että se tuo sen... Se on vähän, sen pitäisi ja olla mä. kevyempi vähän, plus sit se, kie, ja. se on kiertojäykempi. Että jos ampuu Vantaimeri, Vantaimeri tai Laukaksi, nee, niin, en se ei niinku, tavallaan... Miten se nyt sanotaan, niin kuin kierry se maila, että jos tulee kovaa, kovaa tota, syöttö vaikka, mutta kauan on tämä spesiaali lapa, eikö ole? Kyllä se on, se on spesiaali, se on normi p kakkosesta niin... Hiukan muovattu. Sitä on muovattu vähän silleen, että siihen, siihen saa tota... No se tuopi, kun se on käyrempi lapa, niin totta kai se tuo tiettyjä etuja laukomiseen ja, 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 Se on erilainen. Mä pelasin pitkän kakkosella, se oli hyvä rystyltä, niinku perusyleis, mutta onhan se nyt selvästi suorempi, niin paljon suorempi, että sit kun mä lähdin tohon, niin tuota, on tykännyt tosi paljon, että tällä saa etuja, jos oppii käyrällä pelaamaan. Että. Mutta toi tuppi on kyllä siitä, että tuo vaikuttaa siltä, että sulla on sanottu sitä, että ei saa laittaa niin paljon erkkaa, tietkö, että yritetään säästää jostain. No mutta mistä saakka, että olko muka aina pelannut tuollaisella En tuolla? no, aikanaan tein sitten vielä ohl niin tähän semmosen niin kuin, pidikkeen. Ja se oli niinku tommonen kämmenen kokoinen tuppi. Että se oli koko kädessä. Mutta... Niin, että sä pistät sen... Pidät se silleen, että sulla on pikkurille No mulla on siinä. tälle. Mulla on niinku näin. Vähän, että menee on, niin ylittäis sieltä. Joo, se, on niin kuin, se ei ole ikinä näin. En pidä kiinni, vaan se on niin kuin näin. Se on tuolla niinku kämmenen sisässä. Tuo tuppi. Ja ja sitten tämäkin tuli siitä, että kun nämä gripit on nykyään niin hyviä, niin tota, tavallaan tähän ei tarvinnut niin ylimääräistä laittaa. Tähän niin kuin, tavallaan teippiä, että siinä pysyisi käsi paremmin. Että. Tämä on mun mielestä toiminut ihan hyvin. Joo, niin, ja, se on niin, se on saa nopeasti tehty. Niin, saa nopeasti tehty. Sama tässäkin teipissä, niin jos et, tarvii vaihtaa, niin tuosta vaan. No siis jos ihan rehellisiä ollaan, niin tuohon on semmoisen, tietkä niin F-junnoja, maalivahtivalmentaja, erkat. No, no, voi olla, mutta tota, tämä itse asiassa... Ei tarvi saksia. Mä en muista, ei tarvi. Ja sitten <laughs> aikanaan mä laitoin tänne teipi aina, kun isä opetti nuorin, että eikä kato me rikki niin paljon kuin... Eli tänne niin tää kanta ja yläpuoli ja sitten kärkeen asti, miten pitää teipata. Mutta sitten, olisikohan se ollut sitten, kun Granudin Mikke teki tuon ilmaveivin, niin... 2011, niin katsoin, että minkälaiset teipit sillä on. Ja, ja sitten kun rupesi saamaan näitä mailojakin, niin sille ei tarvinnut maksaa itse, niin sitten heti otin nämä käyttöön, että ei tarvi enää niin suojella tota lapaa. Niin, ei Ei ole mitään ylimääräistä, tämä on helppo äh. tehdä. Ja... Niin ja tuntuu toimiva. Ei se, niin, to, niin niin niitäkin on nähty, että, niin. silloin kun ei kulje, niin sitten vaihdetaan niinku ihan kokonaan. On, mutta ei se, en tiedä, onko se siitä sitten kiinni, että se on varmaan taikauskoa tai vaan, valkoiset Mutta onko sulla mitään taikauskoa ennen pelejä, pelin ei, jälkeen? Ei, ei, ole ihan kyllä mitään. ne kahta. on enemmänkin sitten ne rutiinit, mitkä on tullut jo. Että ne, no, no aika syö, niinku, tavallaan ne on ne taikauskot. Häiriintyykö rutiinit mitenkään ähm, nyt, kun se on vedetty niin aika moneen paikkaan tällä hetkellä peli kulkenut? Tehnyt, tai tehnyt paluun tänne näin ja tiedetään tai tiesitkin varmaan sen, että osa tätä duunia on myös se, mitä niin tapahtuu kentän ulkopuolella ja sinua on vedetty moneen paikkaan, niin häiriintyykö siitä rutiinit yhtään mitenkään? No ei, ei ne kyllä enää hirveästi häirinnyt, että on tottunut, tottunut, jo siihen hommaan. Ja, mutta totta, siis se, mutta siihen pitää osata suhtautua oike, oikealla tavalla ja, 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 ammattilainen hoitaa senkin hyvin ja, ja on valmiina, että ei mitään tekosyytä ei keksitä. Joo, ei tässä kuitenkin niitä niit seuroja on aika paljon kanssa, missä saa pelata mm. ihan rauhassa, ettei ketään kysellä. Niin, juurikin näin, että tota, et tota, pitää olla vala, valmis. Jos pelaa hyvin, niin sitten kirjoitetaan. Ja... Niin, ei, silloin ei kannata tästä. Niin, niin, jos sä sitten... tykkää, niin ei kannata maalata. Niin, tietysti. tai sitten jos pelaa huonommista, niin sittenkin kirjoitetaan. Mutta no se se, on, se on. kuuluu asiaan. Se kuuluu ihan täysin asiaan. Mm. Mutta, mutta just se, että miettii niin kuin suurta maailmaa ja ÄNÄRIä esimerkiksi, mm. niin siellähän on se, että Onko puoli tuntia pelin jälkeen, kun koppi aukeaa ja Nein. lehdistä tulee sinne ja siellä pitää koko joukkue olla ja mm. jos se ei ole niin sakkoa tulee ja Nein. näin, niin täällä kuitenkin aika, aika vähällä pääsee. Et pääsee. Mä oon miettinyt tietkö, silleen, että jos ei täällä niinku kiinnosta tai ei halua olla tai nimenomaan ajattelee, että että toi, niin ei tarvi mitään muuta kuin lämmällä. Mm. Niin sitten, tiedätkö, se jotenkin tuntuu ajatuksena vähän pitkältä se matka sitten tuonne Pohjois-Amerikkaan, koska siellä sitten ei kuitenkaan kysellä, tiedätkö, että tuutko vai etkä. Joo, ja siis no se on kulttuuri, niin siellä siis media se mediapaine vielä kovempi, että mutta mm. tota... Niin sanotusti welcome to the show. Niin, ja Bit siis se, menee se ja toimittajia on paljon, mutta se, ei se... En tiedä, sillä kyllä siihen on tottunut aika paljon itse. Että on kuitenkin jonkun verran monessa paikassa ollut, ollut sillä ja nähnyt sen. Ja tietysti nähnyt vähän sitä, mitä se siellä showssakin, eli nhl on, että Vancouverin training oli. Että kyllä se, siellä on aika, aika kova se mediapaine. Että tuota. mm. Mutta se kuuluu tähän ja vaan näin. Miten siellä niinku, esimerkiksi reenit, ne eikö niitäkin nyt kuitenkin seurata aika, aika tarkalla otteella ja se, että mitä niinku tapahtuu? Joo, joo jo kyllä, itse kyllä ja on... reenissä ja sitten tietysti kaikki, että mitkä on kokoonpanot ja spekuloijia ja niitä ja kaiken näköistä tämmöistä. Mutta mä veikkaan, että siellä kuitenkin saat kävellä, tai niinku en mä tiedä maailmalla, saatko kävellä rauhassa tai enemmän niinku rauhaksi kuin kuin täällä Turussa. Että mä veikkaan, että täällä tullaan ainakin tällä hetkellä, että kun menet lähikauppaan, niin tunnistetaan. Ja... Mm. Joo, se, kyllä siellä, mutta kyllä siellä, tietysti sielläkin on ne tosi intohimoiset fanit oli esimerkiksi siellä Pohjois-Amerikassa, niin kyllä niin Vancouverissakin vaikka en päässyt muutaman harkkapelin pelaamaan ja sitten olin siellä AHL, mutta tota, kyllä siellä on aika kova se, hengitetään sitä jääkiekkoa, että kyllä siellä on tosi fani kyllä tietää ja niitä on paljon siellä sitten, että kaikki sopimuksen alaiset pelaajat. Mutta en niin pitkään ollut siellä, että en päässyt sen enempää kokemaan. Mutta, tota, mutta tota, joo, kyllä ihan kivahan se on, että porukka tunnistaa ja tulee sanomaan, että hyvää peliä ja positiivisia kommentteja tuolla jossain lähikaupassa. Ja muutamia aina tulee silloin tälle, niin se on ihan mukavaa, Että eipä se, se on ihan hyvä asia vaan. Silloin mm. on tehnyt jotain asioita ihan hyvin, jos joku tunnistaakin ja, ja, ja saapii positiivisia kommentteja. Näinpä, ja sulla on nyt kirjanta rinnassa, niin ootko kertonut tästä niin nuoremmille pelaajille se, siitä, että kannattaa nimenomaan nyt nauttia siitä, että jotain kiinnostaa, ja susta ollaan kiinnostuneita, eikä kannata toi, niin kääntää sitä siihen negatiiviseen, että pitää ja täytyy, ja on pakko. Joo, se, siis... mitä mä meinaan, siis sillä, että mm. nimenomaan, että yrittäkää olla roolimalleja kaikille, koska sieltä on ne, kuitenkin on niitä junnuja, jotka katsoo teitä ylöspäin. Joo, ja niin kuin, kyllä mä itse olen miettinyt aina sille, että tota, kuitenkin kaikki nuo tuo, niinku, fanit ja ketä tässä ympärillä pyöriikin, että niin kuin, itse olen aina pyrkinyt siihen, että on kunnia asia hypätä ensinnäkin tuonne jäälle, Saa pelata, olla etuoikeutettu, että sä saat pelata tätä ammattia. Ja, se tuo sen vastuu, että mä haluan pelata hyvin tietenkin. Et ne, nekin maksaa tällä hetkellä esimerkiksi minun palkan, niin, niin totta kyllä mä haluan silloin pelata, pelata hyvin ja osoittaa se, että mä yritän parhaani. Ja sitten si, sit kaikki, no tämä mediahommakin ja kaikki tämmöinen, niin tota, ö, hoitan nekin niinku hyvin, hyvin ja ammattimaisesti. Ja sitten kun ei tämä kuitenkaan kestä ikuisuuksia, ja tämäkin on semmoinen ammatti, että sä voit loukkaantua ja tapahtua tälle, niin nyt kun on tullut tai ikää vähän enemmän, en nyt ole mikään ikää loppu vielä, mutta sille, että kyllä sen huomaa, että et haluaa nauttia joka päivästä ja mennä päivä kerrallaan. Tämä on siinä mielessä hieno ammatti, että saa tulla joka päivä tänne ja urheilla. urheilla. ja tota, sitten pääsee heittämään läppää ja saunoja ja tota, Ja mä nautin siitä paljon tällä hetkellä. Niin, että ei ota sitä itsestään itsestäänselvyytenä, mikä ehkä jossain kohtaa voi tuntua siltä, että kun se on semmoista joka päivästä. no joo, joo, siis kyllä, että totta kai kun sä teet asioita pitkään, niin sitä tulee vähän, mutta sitten pitää aina muistuttaa itselle, että, että, minkälainen ammattikin tää on, että siellä on paljon nälkäisiä nuoria tulossa, aina tulee uusia ja tulee sisään ja haluaa ottaa sun pelipaikan ja näe, että kyllä meikäläinen ei ole helpolla sitä ainakaan luovuttamassa kellekään. tulee vaikeampia Hetkiä ja päiviä ja pelejä ja sun muita, niin, mutta tavallaan se, se ymmärrys siitä, että kun antaa parhaansa, niin sä voit aina katsoa itse peilistä ja, ja, ja pyrkiä niin nauttimaan siitä. Et se ei ole aina helppo, mutta siihen pyritään. Eikä tarvitse herätä aamulla kuudelta. No, juuri näin, sekin on hyvä asia. Olet no, saanut sä, sä öö, Siis kyllä, en ole mikään hirveä nukkuja se semmoinen, että tarvii, mutta tuota, kyllä tykkään niin siitäkin, että että tota, saapi herätä 8.30 paikkeilla melkein joka aamu. Ja tulla tuohon tietkö jätkeen kanssa heittämään niin. hyvä hyvä ja kyllä, kyllä ja siitä kuulut. rakentaa kyllä, kyllä. Kuin uutta. Juuri, juurikin näin, että etu oikeutettu asema siinä mielessä, vaikka kova ammatti onkin. Luetko paljon, kun puhuttiin sivuttiin tuota niin media, mediapainetta ja kaikkea, mitä kirjoitellaan mm. ja positiivisia asioita. Ja on aina negatiivisiakin asioita, mm. mutta luet koskaan itsestäsi? Itestä mitään, niin mitä susta puhutaan. Mä tiedän semmoisiakin pelaajia, mm. ketkä on hakenut niin kuin motivaatiota tietkö, mm. siitä, että heistä kirjoitetaan jotain, vaikka negatiivi tai, niin negatiivisia asioita, niin sitten mm. tulee se halu näyttää seuraavassa pelissä paljon enemmän. Joo, ja sit en, en tiedä, siis to, totta kai Niko kokenut ne molemmat puolet, että on kirjoitettu huonoa ja on kirjoitettu hyvää ja kaiken näköistä kirjoitetaan, mutta ja T niistä, ei voi, niitä ei voi välttyä, koska nykyään tämä sosiaalinen media miekin on jopa riippuvainen ajattua. puhe, kuka ei olisi, eli sitä räplää aina, niin se ei johonkin uutiseen saata niin. törmätä itsestäsi. Ja totta kai niin kuin rehellisyyden nimessä, niin kyllä me saatan klikata se ja lukea, että mitä siellä on laittanut, mitä me on sanonut, onko siellä laitettu ne asiat, mitä me on itse puhunut puhunut ja näin, mutta tuota, kyllä nyt on niinku tavallaan semmo, semmoinen, että aika vähälle huomiolle mä jätän ne asiat, enkä edes välttämättä lue kaikkia, koska se on semmoista, kyllä sinä voi ihmiselle tulla vähän huono mielikin siitä, jos kirjoitetaan huonosti, tai mä en halua myöskään sitä, että nyt jo hehkutetaan helkkarista, että se on palannut vaikka tosi hyvin, että mieluummin vaan, että se pysyisi niinku semmoisella tasaisella koko ajan terveellä pohjalla se ei tule niitä haita eikä louta, vaan se pysyy, niinku, oho, pysyy niinku tuota, tasasta, tasaisella koko ajan se mieliala. Niin äkki, Kaiken suhteen. Äkkiä voi niinku sit varmaankin vaipua sellaiseen epätoimaan, että jos koko ajan niinku kyttää, että mitä tehdään ja tiedätkö, mitä susta puhutaan ja mitä kirjoitetaan. Mm. että Totta kai ihan kaikki puhuu ja kirjoittaa mitä ikinä vaan, mm. mutta se, että kun tietää itse sen, että tekee sen oman parhaansa panoksen joka päivä, niin jos se ei riitä, niin se ei riitä. Ju, no juurikin näin, että silloin, silloin niin kuin, tavallaan se, sehän on niin kuin, että kyllähän se ei sen tiedä, että niin kuin, sulla on, jokaisella ihmisellä on se oma tunto päällä. Ja mulla on semmoinen se oma tunto, että jos mä oon tehnyt hyvän harjoituksen, niin silloinhan mulla on se hyvä fiilis. Jos mä jätän siltä vajaaksi, niin mulla on semmoinen se oma tunto, että se kolkuttaa sitten, että oliko, oliko tämä riittävä tai ei ole riittävä. Että niin kuin... Sille, sille, mä yritän ajatella sitä asiaa. Nyt on aika riittävä, koska mm. tällä hetkellä saat oot sadan pisteen vauhdissa. Oletko miettinyt sitä? No en ole kyllä miettinyt sitä, että tota, näitähän aina ilmeisesti spekuloija aina, kun joku tekee alkukaudesta saapi enemmän pisteitä, niin se on, nyt on vauhti kovaa, että tota, mutta sitä sattaa, sattaa pistettä en tule tekemään, voin sanoa sen nyt, että. No, no, no älä nyt vielä. Mut. Se on aika kova, tai siis ei se olisi ihan älytä. Mm. mutta tuolla tahdilla totta kaihan niin kuin tulee heittelyä. Varm mm. siis, sehän nyt voidaan todeta, että varmasti hävitään joku peli tällä kaudella. No niin, toivottavasti e ei, mutta hyvin todennäköistä. <laughs> on se jotenkin, niin kuin, mm. kyllä mä jotenkin voisin tässä, mä veikkaan, että ketään siitä ei pahastu, jos noin sanon. No juurikin näin, no, että se mm -hmm. vaikka jääkeikossa se on aika vaikeaa. Mulla on taitaa olla pisi. no sieltä OHL, niin voitettiin, meillä oli putki olisiko neljä viisi peliä ollut. Ja sitten pidettiin jo kriisipalveria palaveria ja kaiken näköistä palaveria. Ja, ja, Sitten tota, otettiin 16 sen jälkeen putkeen. Eli se lähti ihan liekkeen ja se taisi olla se franchise-rekordi silloin. Oliko se joku kunnon heissä. palopuhe siinä sitten, mikä pidettiin? Että nyt... No ei, siis joo, siinä tarkasteltiin rehellisesti sitä toimintaa silloin, että mikä, mikä tässä on homman nimi. Et se on kyllä mielenkiintoista tuo, että Lähdet tappioputkesta ja sitten se käännät noin. Että se, jokuhan se laukaisee tommosen, että joko me lyöntää joukkue yhteen tai sit, niinku, ja se vaatii koko sitä ryhmää, valmennusta, pelaajia ja ollaan niinku, valmiita heittäytyä siihen hommaan. Ja sitten kun se lähtee, se lumipallo pyörimään, niin sitten voi tapahtua niinku, hyviä asioita. Vaikka olet pelannut tosi huonosti, niin yhtäkkiä se kääntyykin. Että muutaman kerran on semmoisia semmoisessa tilanteissa ollut ja se on kyllä sitten, kun se, flow-tila tulee päälle, niin se on, se on tuota, hieno tunne sitten. Mutta se lumipalloefekti on siitä, siitä, pahaa, että se voi lähteä sitten ihan kumpaan suuntaan vaan, että sitä on vaikeasti pysäyttää. No joo, se on, se on, tai... juurikin, se, on juurikin, näin, mutta toisaalta taas se jossain joukkueessa se lumipallo pyörii jos se lähtee huonoon suuntaan pyörimään, niin jossain joukko se pyörii pitempään tai sitten semmoinen joukko, mikä on hyvin hitsautunut yhteen, koska niitäkin hetkiä tulee kauhelle, niin ne pysäyttää sen vähän nopeammin. Että, et tota. Mutta se, on, se kuuluu urheiluun. Ja itse asiassa ei tarvi mennä ihan hirveän pitkälle, mm. pitkälle tuohon toi, niin Siis voitettuja otteluiden määrän, katsotaan siis niinku pelataan NHL nyt, niin mm. siis viime kaudellahan Boston Bruins voitti 65 ottelua. Niin no se on Ää, kovaa, 82. Niin ja ne, laskeeko ne voitot sitten, se voi olla, jat... niin voitot. Voitot. Mm. Se on tosi no. kova suoritus, 62, eli 20 peliä on sitten hävinnyt. No, joo, no, no siinähän oli mm. statsit ihan älyttömät Ulmarkilla ja mm. Swaymanilla, yeah. ketkä siellä oli toinen oli tolppien välissä, mutta, mutta toi, niin. sitten mennään tässä, kun on vähän aaltoillut niin, kaikki kaikki, kaikki alle, mikä on todella kiva, niin tuosta voittamisesta kuitenkin sitten nimenomaan toi, niin sun toiseen rakkaaseen harrastukseen jälkeen kohdalla, eli kalastukseen. Mitä, nyt kun niin sanotusti sinänsä palasit kotiin, eli mm. Turkuun, mm. niin oletko ollut käynyt nyt, kun olet jättänyt videopelit, niin tehnyt kalastukselle aikaa? Joo, siis kyllähän nyt viime kesää tuli taas kalastettu tosi paljon, että tota, no aina kun kerkes, kerkes lähteä, niin on kiva ja mulla oli silleen hyvä, että tuolla Joensuussa viettelin kesää, niin tuota, sitten reenit, treenit, kun on aina tehty ja päivä askareet, niin sitten illalla pääsenä käymään, oli veneet sun muut siinä, niin tota, pystyy semmoisia pikkupistoja tekemään, että et helposti, helposti, sitten ja, ja, ja ei tarvitse koko päivää viettää, mutta tota, tai sitten on siellä niin hyviä mahdollisuuksia, niin pystyy ihan vaikka käppäillä siihen, vaikka Joensuun keskusta, että siellä on kosket ja heittää, käy heittää perhoa vaikka siinä tai jikkailemassa kuhia, niin tavallaan pääsee nopeasti heti harrastuksen pariin. Että kyllä ne kalavehkeet oli auton takakontissa koko kesän valmiina, että se jos on jossain paikka iske vaikka olet reissussa jossain, niin pystyy aina muutama heiton nakkaa. Että. Kyllä se verissä se on se homma. Mitäs toi tälleen nyt kauden aikana? No nyt on vähän, tuossa kun reenikauden aikana toi Rubeni, Rubeni, vei kerran sitä live-kalastusta. Vähän käytiin kattelemasta, minkälaista se on. Ja... live Joo, niin eli siis... Siis pystyy livenä näkemään sinne niin kun meillä, mutta se niin, on live, niin, niin, live kalastus, eli sä pystyt sitten ongitaan niinku tie, yksittäisiä, etitään isoja niin, kaloja ja katsotte Niin, että, jo, te katsotte, että tässä on nyt niinku vaikka paljon. Niin, ja sitten niin, nyt, tai nyt iso nyt, kala, ja niin. nyt isketään, tiedätkö, kiinni. Niin, ja sitten sä pystyt heittämään, ja sä näet vielä sun, sen kalan ja sä näet sun viehen, kun se menee. Se on ihan mielenkiintoista, mä en itse sitä ole harrastanut, harrastanut vielä, enkä ole hommannut sitä laitetta, että mulla on ihan perus kaikuluotaaminen, että se on riittänyt mulle, mutta ihan mielenkiintoista hommaa. Onko se vähän huijaamista? No, vaikea sanoa, onko se nyt huijaamista. Että ainakin mikä siinä on mielenkiintoista, että miten ne kalat käyttäytyy. Että se, se tuota, ei ne kalat sit purase ihan joka kerta siihen. Sen niin oppii, tai eri, voi olla, että vaihtaa viehettä tai pienentää viehen kokoa. Tai ei niitä kiinnosta, ne kääntää vaan vaikka naama eteen viehettä. Niin tavallaan siinä oppii paljon. Ihan mielenkiintoista. Mutta tota, mulle on riittänyt ihan perusjutut ja, ja, ja tuohon ahvenen ja kuha Siitä mä tykkään paljon, että etti, et, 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 kaloja sitten ja ottaa sitten ruokakalat aina ja tuommoista. Että... Betelotto vai kalikokätte? No se on se betelotto, jos lipoista pitää valita. Että se on isän lempilippa oli tai ollut ja hyvää peruslippa kaikille ahven kirjolohi hauki kaikki että tota, kiva heitellä ja kivan näköisiä. Mutta jos pitää top kolme liikan kovimmat kalamiehet listata mm. ne. Niin. liikan kovimmat kalamiehet. Liikan kovimmat kalamiehet. Tällä hetkellä öö, ykkönen tietysti minä on kovin. Sitten tuossa on tiedän että tuota, tämä, tämä Kalapassa ä, ä, Elorinne. Se on, tuota sulta, se on poikia kanssa. Joenson poikia kanssa, niin se on kova kalamies myös. Teemu Turunen. Teemu, no niin, Turunen, juu. Kova kalamies. No, Ruben. Ruben. Sitten Piipponen on Raumalla kova kalamies. Kuulemma. Ketäs muita kalamiehiä sitä liikassa olisi, ketä tietäsi. Ei tule mieleen, mutta noin tulee ainakin ensimmäisenä niin mieleen. Että... No siitä rakennat top kolmasa. Niin, no top Jos sä, kolmasa. Niin, niin, siitä... sä, että sä oot ykkönen, niin sitten ei tarvi laittaa. Niin, ku mä oon pakko sanoa itteni, itteni ykköseksi. Mä en tiedä sitten, mitä se, millä, se niin määritellät ykkönen. Mulla on ainakin kovaa intoa Se on verissä ja kala, ja, niin kuin tein semmoista kaikenlaista kalastusta, eli perhokalastusta ja jikikalastusta ja Turin eri, eri ja monipuolisti kalasta. Sen takia nosta ykköseksi. Mutta kyllä varmaan... Niin kun... Kombinaationa, tiedätkö? Siihen otetaan isoin kala, kalavehkeet, Niin, hiilis, kaikki on mieli. välineistöäkin. Mua on hirveän vaikea, kun en tiedä ihan kaikkia ihmistä. Mutta Rubenin välineistö, niin onhan se hyvä. Eli Rubeni voi olla siellä varmasti hyvä kakkonen esimerkiksi. Öö, sitten en osaa sanoa muista, mutta varmaan Turusen Teemu veikkaa, että aika intohimoinen kaveri kanssa, että tunne, tunne hänetkin, että jununa palattiin jokereessa. Niin, niin tota, mä veikkaan, että Teemu saattaa olla. Mä no, itse asiassa toinen niin hänen kanssaan toinen niin itse asiassa Kalalla, että toi, niin ne. Siellä oltiin vähän fiilistelemässä. Joo. Fiilisteltiin tai niin lapi reissua myös silloin, mutta toi... Mä mietin meinaan, mä tuosta niin että kumman valitset, sulla tuli aika hyvin näitä ja kovia kalamiehiä on tässä kotoisessa liigassa, niin se, että jos nyt mietit tarkkaan, tai siis sille, mm. siis mä veikkaan, että kumman sä valitset, All Stars ottelu liigaan vai kalastuskisat? Liigan kalastuskisat vai All Stars ottelu? tai All Stars. Niin, niin kusti, kalastuskin kil... tai All Stars. viikonloppu, hei. kalastus, siinä ei kahta sanaa, kyllä mä ottaisin sen kalastuskilpailu, että keretään ihan pelata riittävästi noita runkosarjan pelejä ja noita. Tiesikö niin... semmoista lähteä ajamaan niinku eteenpäin, Eikö mm, se ei olisi aika olis... hauska? No, oliski, siis tiedätkö, että olisi pari kalastus vaikka. Tiedätkö, mm. jokaisesta seurasta lähtee vaikka kaksi. Niin. Nee. Viikonloppu jossain, tietkö on se sitten tuossa Turun saaristossa, kävisi ihan hyvin. No käy, en vaan tunne niitä paikkoja, onneksi Rubenin kanssa jos lähetä, niin se tii, mm. että tietää ehkä pikkusen paremmin, mutta siis joo, ei, mulle kyllä kävi, se on mielenkiintoista hommaa. Mutta ainut niinku tuosta ki kilpailusta, niinku kalastus ei ole ikinä ollut mulle sellaista kilpailua. vähän semmoinen henkireikä. Se on vähän niin kuin mä kerken kilpailla niin, että mä tykkään sitten lähteä sinne ja siellä. Ja... Tässäkin, siinäkin kun on tullut ikään, niin siinä on Kiva niinku lähteä vaan ja tai sitten sulla on kaverit mukana niin se on semmoinen niinku sosiaalinen ja fressi se on ainut semmoinen asia että Kyllä kun sen ongen kanssa on ja vesillä ja järvellä niin Silloin ei ole jääkiekko mielessä että Että tota se on vaan jännä homma et se on niinku just toi kilpailu sitten että tykkäykö mä sitä siitä kilpailusta en tiedä No mutta kun sä oot kuitenkin kilpailuhenkinen kaveri Niin, niin, niin on tuota, se on siis tuohan, leikki... sulle, mietin nyt se että sä oot tiedätkö kalassa mm. Ja kaveri saa tiedätkö jonkun ihan tiedätkö komeen hauen tai niin ihan sama kala kuin kala, hmm. mutta saa jonkun tiedätkö. Ja sitten sä oot siinä vielä silleen, että ei tullut vielä mitään, niin kyllähän sä mietit silleen, että olisi ollut aika kiva itse saada toi. No siis joo, mietin, mutta hyvin harvoin, jos lähetään, niin kyllä pitää olla kyllä siitä onnellinen, että sille on osunut nyt viime, esim. viime kesänäkin ne isommat kalat, enkka, ja se olisi voinut ihan kukavaa sitä venekunnasta saada sen, niin se osuu mulle esimerkiksi ja tolle. Että en tiedä, onko siinä just tällä taidolla tai että on kalamiehen vikaa, mutta tota, totta, mut ei enää, kyllä niin kuin se on kavereiden kanssa, on, niin kyllä on tosi niin kuin, että jos joku saa sen kalan tai ison kalan, niin kyllä silloin on onnellinen. Että sen verran miekin on isoja kuitenkin kaloja saanut tähän päivään ja päässyt nää, niin pitämään ja katsonut, että niin kuin, se ei ole enää niin kova se, kun on, saat sen ekaan kerran, kun pikkupoikana silloin, silloinhan se oli vielä sitä, mutta nyt se, on, se vaan muuttuu iän myötä ja kalastaa paljon. Mutta kyllä mulla on paljon vielä saavutettavaakin ja mitä haluan saa kalastuksessa. Että. Mutta onneksi sitä toivottavasti sitä kerkee sitten joskus hamassa tulevaisuudessa tehdä paljonkin varmaan. Jos ei kiekko, kiekko pelaa joskus vanhana. Niin. Mutta edelleen kuitenkin tulee hyvä fiilis siitä, kun saat ison. Laita, no on, Kenelle on. laitat siitä ensimmäisenä kuva. Laitatko Instagramiin öö, vai laitatko ei. jollekin, tiedätkö, se tuli tämmöinen? Riippuu vähän, riippuu vähän tilanteesta, mutta muutamille kalakaverille tietysti ensimmäinen ja saattaa isäukolle lähteä kuvaan. Ja, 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 Sitten, sitten riippuu se, riippuu millä vähä. Tuli, mistä? Niin. Sitten, sä, sit tulee millä tuli, mistä, ja sitten tiedätkö, että sä hänet vastaa siihen, ei voi koskaan kertoa. No ei, Eikö se ole niin, miestä juttu, tiedätkö, että ei voi koskaan niin, kertoa? Niin, että mihin että otti, niin, mie sanoo aina, että suu, se otti. No, se. Se, no. niin. Että sehän on niinku, fakta mutta tota, joo, en hirveästi, jollainhan on se oma, oma siinä, että ei halua, mutta itse on kyllä aika rehellinen ollut noiden suhteet. Kyllä on paikat, paikat kertonut, että kyllä tuolla kala riittää tuolla Suomen järvissä ja tolle, että tota, ja eihän niitä isompia kaloja edes, niin niitä en itse edes syö, että, että se on enemmän sitten takaisin kaikkia. Ja sitten ruokakala, Hyvää hyvä kokoista ruokakalaa että sitten ottaa, että päästään ne isot takaisin. No mä mietin sitä, että toi kalamiesten juttu, kun se, se keskustelu on aina sellaista vähän tietkä. Mm. vähän, ei voi kato, niin kuin, ei hyviä sienipaikkaa, joka voi kertoa tietenkään. Mm. Kaveri, kaveri, isä oli perinteisellä Nurjan kalastusreissulla. Yeah. Ja, sieltä tiedätkä, laittoi tainen, oli tullut niin iso laittoi siitä kuvaa mm. ja näin. Ja, tiedätkä, sitten eihän voi kysyä, sano, kysyin siltä, että, että missä päin norjaan niin Norja Niin mm. Ei ole kuulemma kertonut edes, että mihin meni. Joo. Yeah. Että, no. silleen, että ihan, kun, ihan kuin me lähdetään sinne, tiedätkö, tuosta Abu niin. abukarsia, että otetaan koura ja lähdetään no. sinne, Joo, yeah. no mutta no. tuota... Jokainen tyylillä niin sanotusti. No, jok jokainen tyylillä. Mm. Ja sehän, on, mä, tykkään jotenkin sitä. Niin, on se tietysti ihan. Et, et, et se on kuitenkin semmoinen, se on sun juttu ja silleen, mm. tietysti, että totta kaihan se kalakuva pitää jakaa, jos sieltä jotain tulee. Mm, kyllä. Pick or didn't happen. Niin, mutta tota, joo, ei mulla kyllä itellä kyllä ne paikat kerrotaan. Tietysti sitten onhan niitä, pik... niitä pi... semmoisia, tietysti kun on missään kovaa kalastuspaine, niin sitten parempi, jos joku ei tule kysymään, niin en ainakaan me huutelemaan. Niin, että tuolta ne. tuli. Mutta mun mielestä tuossa olisi oikeasti aika hyvä aihe siihen, että tähän liikan kalastuskilpailuun. Niin kyllä mä veikkaan, mm. että sulle tuli siellä tietkö, sellainen into, että nyt, että nyt pitäisi niin näyttää. Tietkö, eihän sä mietin että joku elorinnetti että veisi sen kalastuskilpailun, niin ethän sä, kyllähän sä saisit sitä kuulla, tiedätkö? No siis varmasti, tosi, todellakin saisin kuulla, mutta se se on tuossa kalastuksessa vaan, okei, okay. siis sehän on fakta, että kyllähän niinku kalastus on vaatii tosi paljon niin kuin aikaa ja tunteet, että se ei kotkaudu siihen hommaan ja se niin opit ymmärtää ja lukea sitä luontoa vähän ja olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Kaikki tämmöiset asiat vaikuttaa siihen. Niin totta kai, jos me ruvetaan kalastuskisaa ottaa, niin, niin no, jos laitat hyvätkin kalamiehet, niin se voi olla No, se paras voittaa, mutta sitten siinä on myös sattumalla tosi iso merkitys kalastuksessa, että tota, nämä asiat kaikki sattuu kohdalle. Mutta totta kai mitä enemmän saa kalastat, niin se kokemus ja semmonenhan tuo semmoisen, niin milloin kannattaisi lähteä ja mihin ja mikä on se oikea aika ja tuulen suunta ja kaikki tämmöinen. Eli kun niitä tapahtumia on riittävästi niin jokaisessa asiassa, niin silloin se yleensä tuota, hyviä asioita tapahtuu kalastuksessakin. <coughs> Mutta tota, ja sitten onhan siinä aina se kiittiesti, että kyllähän se vaatii tuota onkimistaitojakin omalla tavallaan, että vastaiskut kaikki ja joku nostaa niitä kaloja enemmän veneeseen kuin joku toinen, jos mennään ahvenparven päälle, niin kuka ottaa? <laughs> siinä pitää käsien käydä, että se liikkuu se ahven Kenen pää kestää, kenen ei. Nein. Dr. Pepper USA. Niin juuri näin. Siis, mut mutta mä haluaisin nähdä tän. Toivottavasti tästä nyt saadaan niin kopia palloa eteenpäin. Et no katsotaan. Sitten tiedätkö ensi kesänä sitten ne kalastuskilpailut, tiedätkö, siinä koko, koko toinen liiga, liigan iso tapahtuma tehdään tästä. tietysti. Niin, se sehän on ihan todella kiva. Sitten voitaisiin Vähän siinä. Vähän niin kuin jotka... kaikkia näitä golf-tapahtumiahan golf on. Niin, niin tämmöstä. on. Kalastuskin niin, Kalastuskisat mm. siihen tietkö, ja jos se kesällä, mun mielestä siinä voitaisiin jakaa vaikka jo ensimmäiset tätkä, liikapisteet. No Isoin kalaa kolme pistettä, tietkö, toinen kaksi ja sitten joku saa vielä tietkö, tsemppari, hyvä fiilis, yksi piste. No käytännössä voitais, mutta tota, niin tai sitten, Vai, tai toinen vaihtoehto on tietysti pitää se kalastus ja pisteet erillään. Että... No joo, no, tietenkin kyllähän siinä joku tietkö, tällainen joku panos pitää kuitenkin olla. No, on kisa, joku panos, kisa, mutta, en kisa tiedä, mutta kun, Ei siihen ehkä runkosarjan pisteet lähetä sitten sotkemaan kuitenkaan, mutta ne. joku tämän tyyppinen, ne. joku kiva, kiva tämmöinen ketsy ja Tällä on no, nyt varmaan hyvää materiaalia sieltä No varmasti. Ihan varmasti. Että, ja mukavaa tietysti. Kalastus on mukavaa. Kalastus on mukavaa. Paljon mukavia asioita. Mutta Elorin El tässä puheen hän on vähän vanhempi Joensuulainen. Sinä, Kyllä. Mutta tai, väyrynä, Väyrysen teemu on sama aikana kuin sinä, mutta mieti, tuossa tarkasti asian, niin sua ei löydy tunnettuiden ja tunne, Wikipedia hakuartikkeli tunnetut joensuolaiset, niin suo ei ole listalla. Ei, ei, Vähän niin kuin mietin siitä, miten, miten, ei riitä vielä? Ei varmaan riitä vielä, katsotaan jos jossain vaiheessa Et Sitten kaikkien kuntaliitosten takia siellä oli aika paljon, siellä oli sitten myös semmoisia, jotka on Joensuussa asunut ne. ja elänyt, vaikka ei oiskaan ihan joensuulaisia, mutta kyllä mä veikkaan, että onko tullut sieltä tietkö niin kotikonnoilta mitään, että tuutko, halutaan, niin kuin, tulla käymään vanhalla ala-asteella, käymässä tai jotain tämmöisiä? <tuh> Joo, tuota, on niitä tullut, on itse on käynyt tuolla, no, koulussa, vanhassa alakoulussa ja tarha oli vierekkäin mutalassa, niin siellä on molemmissa käynyt joskus, siitäkin on jo aikaa, Öö, Tässä muuta? Mutta joo, kyllä mä siis tunnen paljon ihmisiä sieltä ja on päässyt tutustumaan moniin ihmisiin siellä. Tota, kyllä mä varmaan kai nyt varmaan suht, pitäisi olla ainakin. En tiedä. Ei se niin iso kaupunki ole. Hei, mä oon siis kerran käynyt Joensuussa elämäni aikana. Joo. Kävin katsomassa pesäpalloa silloin. Okei. Okay. Silloin vielä toinen niin, Joensuun maalassa pelasi Juha Puhtimäki ja, ja Juhaniemi. Ja muistan sen, että kun menin tänne pesäpallostadion mm. nimeltään. No se on. Silloin Kerubistadion. Kerubi, olla, joo. mutta nyt on Poltstadion. Okei, mm. no mutta kuitenkin Kerubille. Ja heti ensimmäisenä muistan sen ajan, että Puhtimäki ja toinen niin Niemi, niistä oli sellaiset isot, niinku jotkut pahvit, jotka kuurit mm. siinä edessä. Mm. Ja ensimmäisenä tulee, että kioskimissa niinku kioski, missä lukee, että Juha Jytky. Mm. Se oli lihapirkka kahdella makkaralla. Ja, ja muista, että silloin oli meininkiä niinku Joensuun maila, ja pesäpallo mm. ja Joensuun niinku eliä hengitti sitä. Oli ja kyllä se on niinku Joensuun pesäpallokaupunki. Että siis nehän on kuitenkin pärjännyt tosi hyvin viimeiset vuodet tässä kuitenkin niinku, aika topissa pelannut. Ja se, ne taisi olla just kun Puhtimäki oli ja nieminen niin nehän otti se pari. No Niemi taisi olla jo ennen sitä pitkään, mutta tuota, mestaruot otti kaksi putkea siinä. Että, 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 ja onko tps fani Juha on, Yhtimäinen. on, se on kyllä. Oletteko puhunut muuta? O- ollaan juteltu ja silloin kun se oli Joensuussa, niin satuttiin itse reenaan, Reena, Reena, reenannut siellä Joensuussa semmoisella fittarisalilla, niin se on pesäpalossa sponsor, sponsori, niin sitten oli Juha aina reenaamassa kanssa samaan aikaan silloin kesällä. Siellä ne aina vaihti vähän kuulumisia ja miten pelit mennyt sun muuta ja tolleen, niin tota, ihan, ihan todella mukava kaveri kyllä. Ja se että Teemu Väyrysen kanssa, mitä puhuttiin jo Väykästä hiukan, mutta te olette aika samanlaisen matkan kulkenut, että sinänsä olette varmaan jo sama ikäisiä ja ulkojältä jo Joensuusta, sitten molemmat, tiedätkö, sä oot pelannut Jokereissa, sä oot pelannut bluesissa mm. Helsingistä, Turkuun, tiedätkö, mm. ja oletteko koskaan fiilistellyt sitä, että tai olet varmaan aika paljonkin fiilistellyt erilaisia asioita, mutta sitä, että miten tämä teidän niinku reissu on periaatteessa tähän pisteeseen tullut aika samanlaisena? Joo, se voi olla. Tietysti mehän oltiin jo no, sama ikäisiä oltu, niin pelattiin tuota Junnussa ja sitten oltiin liikuntaluokalla samalla luokalla siellä. Ja mä lähdin sitten vuotta aikaisemmin vaan Helsinkiin ja, ja, ja sitten Teemu lähti muistaakseni vuoden vuoden jälkeen sitten Espoosen. Tota, ei me nyt sillä olla fiilistelty, että ollaan me yhteyksissä aina, aina oltu tällä ja esitellään. Teemu on nyt itse Ruotsissa, mutta tuota, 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 aina jo kuulumisia vaiheita ja kesällä sitten tietysti ollaan Joensuussa ja käydään kalassa ja sun muuta. Että vietetään yhteistä aikaa ja Reinaamassa käy enää. Mutta sitä... ihan siinä te... mielessä ei tuommoista tule edes niin paljon mietittyä edes, että, että niinku, tässä on niin vuodet vierinyt aika nopeasti, että se aika menee nopeasti. Tässä nyt on Joensuussa nyt ei valitettavasti pääsarja joukkuetta ole tällä hetkellä, että olisi se une unelmien täyttymys tuommoinen kotikaupungissa vielä joskus pelata, mutta tota, kun ei ole liikaa niin, niin, kotikaupungissa pelata SM-liikaa, sillä tavalla, kun... No se on monen muuttujen mulla... summa, että se ei ole tällä hetkellä ihan mahdollista. Niin, ei, on, on on ja sitten toi, töitä siellä vielä vaaditaan siihen, mutta onneksi siellä on hallirempa itse nyt tällä hetkellä menossa, että ne saa sitten, tulee hyvä, hyvä uusi halli sinne ja että siitä ainakin puitteet on siinä kunnossa, kun pitää olla, mutta mutta tuota, joo se olisi niin kuin, totta kai, kun olet siellä syntynyt ja näin, niin, niin olisi kiva joskus liikaa siellä pelata mutta sitten toisaalta, kun mulla ei ole ikinä ollut silloin nuorempanakaan mitään sille semmoista että tuolla mä nyt haluaisin oikeasti pelata. Ja Tepsi oli sitten ensimmäinen ja mä en viihyin täällä, niin siitä on jäänyt semmoinen varmaan jälki sitten, että, että niinku, tänne tulla tosissaan takaisin täyksi kauheksi. Joo, mutta ne vielä ensi viikon keskiviikkoa keskiviikkona pelataan Oulussa kärppiä vastaan, sitten kotipeli lauantaina, Ilvestä vastaan, alkaa itse asiassa 18.30 lauantaina. Mm. Mutta tuleva viikko, ei varmaan kahta kysymystäkään, että kaksi voittaa tavoite ja no more no Joo, eli huomenna lähdetään tosissaan Oulua kohti. Ja kyllä niin kuin reissusta, että ollaan kolme päivää tuossa nyt matku huominen matkustetaan ja sitten on keskiviikkona peli ja tullaan torstaina vasta niin kuin kotiin. Ja se on pitkä reissu ja yksi peli vaan siinä, niin tota, kyllä sieltä haluaa niin kuin saada pisteitä mukaan tonne tonne tota, pottiin. Että muuten on vähän liian pitkä reissu mennä. Et kyllä siinä niin kuin pyritään huomenna vetämään hyvää harjoitus ja sit, niin kuin siirtää jo sitä niin mindsettiä siihen, että kun kiekko tippuu keskiviikkona, niin ollaan valmiita. Että, että Raksilla on paha paikka, paha pelata ja nekin on aloittanut ihan hyvin tuossa. Et, tota, ei tule helppo, helppo, ilta olemaan, mutta tota, voitto lähdetään tietysti hakkeen. Varmasti kova viikko tulos kärpät ilves. vieressä sitten kotona. Niin. Ei varmaan mitään ilmassa. ei siis ei, tässä, ei, mikään ei, ilta tule Ei, jo, ei tässä sarjassa mutta... On niin kilpa, sarja, mutta just se, että tosi hienot pelit. Ja, jo. hyvää nähdä, missä mennään taas. Nähän kärpät, nähdään ilves ekaa kertaa tällä kaudella. Niin. Niin, niin, tekee kyllä. On siis tosi hyvä päästä pelaamaan. Niin pitäisi olla kuitenkin kärki, kär, ihan kärkijoukkueita. Niin. Just näin. Ja niin, niin, kuin sanoit, niin ei ole mikään luokkaretki, että käydään vetää vähän känkkyä ja sitten tulee takaisin. Juuri just näin, että se mindsetti pitää olla siinä, että kun tuo bussi lähtee, että, että se ei mene ihan luokkaretkeksi. Että, tota, kyllä se sitten ketuuttaa tulla takaisin sieltä. Joo, ja sitten se vaikeuttaa kuitenkin sitä lauantain peliä sitten. Ju, juuri näin, juuri näin. Mutta nimenomaan. Mutta se on aika... urheilua, se on se, urheilua se, ja se, nyt se. nähdään, miten se joukkue klaaraa tämän viikon taas. Niin, ja sitten taas, että miten niinku, taas enemmän hitsautetaan yhteen ja sitten ne pelilliset asiat tulee taas enemmän ja enemmän näkyviin. Niin, sieltä. ja toi on siis ihan hyvä, että se oli viime viikollakin hyvä, että käytiin Jyväskylässä, oltiin siellä edellisenä päivänä, päästi olla joukkueen kanssa yhdessä, päästään heti pelinressuun, nyt päästään tonne, ollaan yhdessä, niin. Ne on, ihan, ne on, tosi tärkeitä niin juttuja, tuommoisetkin. Ne on ihan hyvä tähän heti kauden alkuun saan. Ja se selviää sitten keskiviikkona, mitä tapahtuu ja lauantaina sitten täällä kotona. Juu. Mutta voitko yhden asian tähän vielä loppuun mm. Yhden Voin luvata. Mä yritän ensi pelissä, jos tulee paikka, niin käyttää tota lyöntilaukausta. No Kiitos Petu ja Kiitos. lauantaina sitten Joo. Otetaan tästä yksi muisto, muisto Joo, Petrus Palmu itse ensimmäinen hunajakast. Hunajakast showna Baudin takaa onni pyörää.